Tallinna ole mennyt kovempaa kuin Silja Tallinkki. Otettiin skäpää vähän ja lähdin samaan aikaan. Mä olin puoli tuntia ennen perin. Krollasin niin perkuleen pirun kovaa. Olis ollut mammakin ylppiä. Ei ollu. Moi juhamia! Ei tänä. Se tulee tuolta siihen ja sanoo, että Tere, Otto 1. Ja anna palaa. No ei mitään, kun rupeat. Moi. Olen Juha-Matti Aaltola, monen alan urheilija. Ei se aina. Halo pati hammaa, hapati hää. Moi. Olen Juha-Matti Aaltola, monen alan eri urheilija. Monen alan eri urheilija. Ja Juhis, Otto 2. Jep. Juhis, Otto 3. Sitten kun tohon pääset, niin katot kamera. Joo. Ei. Ihan mihin vaan. Otto 5.1. Moi. Mä oon Juha-Matti Aaltola, Otto 7.14. Let's go. Moi! Olen Juha-Matti Aaltola, monen alan urheilija ja tahdon auttaa sinut kohti parempaa kuntoa. Okay.